Sinun piti varmaan jatkaa tuosta vielä jotain. Meitä kysyttiin meidän nettisivuilla, että onko kannabis järkevä lääkekasvi? On hirveän hankala arvioida kannabiksen järkevyyttä lääkekasvina noin niin kuin ylipäätään. Tämä kasvi on saanut niin arvolla tautuneen aseman, että ihan sama mitä sanoo, niin jonkun mielestä on täysin väärässä. Kannabis on lääkekasvina ihan yhtä arvokas tai tärkeä kuin mikä tahansa muu sellainen kasvi, josta on löytynyt lääkinnällisiä vaikutuksia. Kannabista on käytetty lääkinnällisiin tarkoituksiin jo iätiajat, eikä lääkekannabis ole pohjimmiltaan mikään uusi ilmiö. Jos moniin verkosta löytyviin tarinoihin on uskoa, ei oikeastaan ole mitään rajoja siihen, mihin kaikkeen kannabis voi tarjota apuja. Tarinoita löytyy siitä, miten ihmiset ovat itsehoitona käyttäneet kannabista ihan kaikkeen oikeastaan unettomuudesta syöpien parantamiseen. Internetin lähes ajanomaiset tarinat ei kuitenkaan aina kerro koko totuutta. Noin 40% kaikista nykyään käytetyistä lääkeaineista on peräisin luonnosta, ja kasveja on käytetty lääkkeenä tuhansia, jos ei nyt kymmeniä tuhansia vuosia. Tutkimuksessa näistä kasveista on sitten erotettu ne vaikuttavat aineet, ja niitä vaikuttavia aineita nykyään sitten valmistetaan joko synteettisesti tai näistä kasveista erottelemalla. Myös kannabiksesta on siis löytynyt ainesosia, jotka auttaa tiettyjen sairauksien hoidossa. Kannabiksen käytössä lääkkeenä on myös paljon haittavaikutuksia. Sen takia Suomessa yleensä kannabiksen käyttö lääkkeenä on vasta viimeisiä lääkityksiä, mitä potilaalle halutaan kokeilla. On aika iso ero sillä, että saa lääkettä, jossa on kannabiksesta löydettyjä ainesosia, verrattuna vaikkapa marihuanan käyttämiseen itsehoitolääkkeenä. Lääke on tasalaatusta ja se on määrätty tiettyyn vaivaan lääkkeeksi. Marihuanan ainepitoisuudet taas voi vaihtella huomattavan paljon, eikä sitä lääkkeeksi edes määrätä. Suomessa kannabista voidaan käyttää lääkkeenä tiettyihin sairauksiin. Lääkekäytön teho on todettu tutkimuksella ja lääkekannabista käytetään lääkärin ohjeiden mukaisesti tietyillä annoksilla tietyn ajan. Lääkityksellä on myöskin selkeä tavoite, ihan niin kuin minkä muunkin reseptilääkkeen kohdalla. Kannabiksen järkevyys lääkekasvina määräytyykin enemmän sen käytön kuin itse sen kasvin perusteella. On äärimmäisen järkevää, että me tutkitaan eri kasveja, jos niistä löytyisi lääkinnällisiä vaikutuksia. Kannabiksen kohdalla me tarvitaan enemmän tutkimusta, jo pelkästään senkin takia, että nämä eri puolesta vastaan osapuolet saisi edes jotain yhteistä, mistä olla samaa mieltä. Suomessa kannabista voi saada lääkkeeksi MS-taudin lihasjäykkyyteen, kroonisiin kipusairauksiin tai hyvin vaikeahoitoiseen epilepsiaan. Kannabis on siis järkevä lääkekasvi tutkimuksen mukaisiin sairauksiin. Ympäri maailmaa kannabikseen lääkkeenä suhtaudutaan hyvin eri tavoilla. Vain tutkimuksen avulla me päästään sellaiseen tilanteeseen, jossa kasveista löytyvät lääkeaineet saadaan kaikkien saataville, jos ne oikeasti auttaa. Oli sitten kyseessä kannabis tai voikukka. Mun mielestä on erittäin hyvä, että erilaisia kasveja tutkitaan niiden lääkinnällisten vaikutusten löytämiseksi. On ehkä vähän harmi, että kannabiksen huumestatus haittaa tällaista tutkimusta, josta voisi olla hyötyä tosi monelle ihmiselle. Suurin osa lääkkeistä kuitenkin tulee luonnosta. Mun mielestä kaikkea voi käyttää väärin, jos oikein yrittää. Tämä tekeekin lääkekannabiksesta yllättävän vaikeeta, koska se menee helposti väärinkäytöksi ja sen alkuperäinen käyttötarkoitus voikin jäädä helposti pienemmälle roolille. Kyseessä on kuitenkin päihde, jonka kanssa ei tulisi leikkiä. Mun mielestä jos jostain kasvista löydetään lääkinnällistä hyötyä, siitä pystytään valmistamaan lääkkeitä, antaa reseptejä myydä apteekissa, niin miksi me ei tehtäisi sitä? Mutta on tietysti ihan eri asia, kun pössytellä jotain kadulta hommattua budia vaikka hammassärkyyn. Teoriassa kannabiksen yliannostukseen lääkekäyttönä voisi periaatteessa kuolla, mutta mä en löytänyt kyllä mitään yksittäistä tapausta, jolloin näin olisi tapahtunut, ainakaan siis lääkekäyttönä. Tätä muutenkaan niin yliannostukseen kuoleminen kannabiksen kohdalla on melkein mahdotonta, koska se vaatii niin valtavia määriä. Niin, ja lääkekäytöstä yleensä saa myös tietyn määrän reseptinä ja niin edelleen. Mutta siis kannabiksen voi toki kuolla suurin osa niistä kuolemista, tai siis yksikään kuolema, ei ole yliannostuskuolema, vaan on niitä onnettomuuksia ja muuta tällaisia. Vähän niin kuin alkoholin kanssa suuri osa kuolemista ei ole yliannostuksia, vaan jotain muuta siitä aineesta johtuvaa kuolemaa. Kyllä. Jos sulla on jotain kysymyksiä meille, niin esitä ne meidän nettisivuilla. Mä en sano sitä osoitetta, koska mä sanon sen kuitenkin aina väärin. www.puhennetalk.fi kautta kysy. Kommentoi, jos sulla on jotain kommentoitavaa tähän aiheeseen. Lääkekannabis on aika mielenkiintoinen aihe. On. Tilaa ihmeessä kanava ja me palataan ensi viikolla seuraavan videon parissa. Näin teemme. Heippa hei. Heippa hei.
Heippa, heippa, heippo. Heippi, heippa, moi. Moikka. Moikku. Moikkelis, moi. Kyllä niin tyhmän kuulostaa, moikku. Tere. Ei kun tere on, kun sanotaan moi. Siis ei niin kuin tullessa. Tere.